Hello. I stand for Club La Perse. Just ajattelin samaa, että voi. Pistit siihen, että pakko saada. Sitä tarvittaisiin. Se olisi voinut tehdä tämän kierros sinne. Olen pahoillani. Teille nahturat. Jos mä osaan, niin joo. Häh? Hosti. Oisko toi sun huuli pitänyt olla joku violetimpi tai tummempi? Hyvin tukan väri. Meneekö tää nyt se klooni juttu? Upeaa. Sitten jätesäkki. On se siinä hyvä siinä. Älä sanoa Pietari mitään. Silläkin. Hyvä. Ja nyt pidä vaan siinä täydellinen. Hui. Siis voin sanoa, että lateksi yhdistettynä lateksiin. Voi onks? Täyläiseksi. Täs on nää. Ai. Serving some fish. Huomio 2016. Ai. Ja toisille niin hämmästys, kun ei joku väärä kuva. Eikö se ole se sun? Samohan siellä alla. Perukkeja. Mä en käytä meikkiä. Vaikka sä käyt tässä ahalla. Sä voit elää. Ja sä voit elää ihan täysin. Pura totura peruse. Pura peruse. Tai siis Pietari, sehän tuli se kume vai tää mitään. Hei. Mä oon Miss Social Little. Minä käsin sanan videon terveys. Inspiration. Arden Vassa.